Hei! Nyt on 4. päivä heinäkuuta. Ja torstaipäivä. Ajattelin kävästä tänä päivänä tuolla farmarimessulla, kun ne on tuossa Seinäjoella on. Niin. On tosiaan torstaipäivä ja maanantaipäivä meni tuolla kuvauspuolen hommis. Tiistaipäivänä niin vein sen tumen, tyhjäsin sen tumesta ne siemenet pois ja vein sen sitten sinne tuota omistajalleensa latohon suojahan. Se olisi kuulemma meillekin saanut jättää, mutta kun meillä ei ole oikein tilaa sille, niin mä vein sen sitten sinne. Ja sitten me oltiin puutarhassa, katkottiin talvella kuollehia pensaa. Ja sitten mä pesin äkehen pois. Ja eilinen päivä meni sitten kauran ajos. Tyhjäsin nyt kaikki viimeisetkin myytävät niklakset pois, että nyt on sitten vähän ehkä parempaa tiedossa. Ja siinä sitten oikeastaan meni koko eilinen päivä. Ja tänä päivänä mennään nyt tosiaan sinne farmarimessuulle. Ei nyt ole kauhean suuret odotukset siitä messusta, mutta käydään nyt kiertämässä, kun se tuossa lähellä on. Ja tehdään siitä jonkunlainen video. Ja huomenna meillä olisi tarkoitus Suttiraamin kanssa lähteä Oulaisten veteraanikonepäiville. Sinne pitää lähteä aika varahin. Ja se huominen päivä menee siellä. Ja näistä kahdesta reissusta sitten teen jonkunlaiset videot. Siihen suhteellisen paljon editoitavaa varmastikin tuloa niistä, että se on joskus viikonloppuna tuloa varmaan ainakin näistä farmariista nyt ensiksi ja katsotaan sitten kuinka kerkeää tehdä. Kyllähän tämä kesän menee niin vauhdilla. Sitten mä jo kyselin tuossa tässä haketta tehdä ensi viikolla ehkä. Ja sitten varmaan pitääkin pian hyökätä hukkakauran peltoon. Tässä oli tämmönen pieni tiedotusvideo, jotta mä teen sitten erilliset videot niistä farmarista ja siitä oulaisista. Ja niin mä oon matkalla tällä Luttiraamin Volvolla nyt sen takia, kun Luttiraami keksii, että se pitää se pakettiauto kuulemaan sitä joskus siivotakin. Se jäi sitä sitten kotia siivoamaan. Mutta mä lopetan tämän videon tähän. Niistä tuloa, niistä farmarista ja oulaisten veteraanikonepäivistä, niistä tuloa nyt sitten ihan erilliset videot, kun ne kerkiä saada ne aikaiseksi. Tämä tällä kertaa. Moikka!